Ja huomenta taas. Huomenta, huomenta. Tämmöstä löytyi kaupasta ja se näkyy siinä meidän kauppakassivideollakin. Ja maistetaan. Maistetaan. Onks meillä tätä ollut aiemmin? Mä en muista. Ei mitään mielikuvaa. 10,9 grammaa sokkoa. Ootako se ei näy tuossa. Ei se ota kyllä yhtään. No joo. Espanja siinä lukee, mutta tota joo, tai jotain. Itse asiassa lukee englantia. Englantia lukee. Joo, ja sitten on liimattu espanjalainen lappu päälle. Aha, selvä. Eli tää on tuontijuoma. Tuontijuoma. Englantilaisille turisteille. Ja vähän suomalaisillekin. Ja tota, maistetaan, haistetaan. Haju on semmonen ihan tyypillinen elkun haju. Ja maku on niin tavallinen elkun maku kuin voi olla ja voi. Joo. Itse asiassa on tää vähän erimakusta. Tää on semmonen loppuohut, semmonen vähän sitruunainen maku. Joo. Mutta mun mielestä tää on ihan raikas hyvä. 2,5/5. No, tykännyt. Aika ES-makusta, ihan semmonen tavallinen mun mielestä. 3/5, 4/5, ehkä. ES saa kuitenkin se 5/5 aina.